nyt. Makolan kaivoskaupunki kylässä siis. Täällä on näitä autiotaloja ja siinä on taas yksi autiotalo ja siinä joku asuinkin. Varmaan kesä myös. Mutta tuossa on, että tuossa muka kummittelikin jossain koulussa täällä, mutta en tiedä, onko se toi juuri. Jonkun verran täällä on tätä kesäasutusta. Tämmösiä ihme kun näitä ei ole myyty kellekään, ihan riittisä kunnossakin vielä. Siinä on ihan asuttavassa kunnossa. Ei tääkään mökki tässä mennä missään huonossa hajomassa. Täälläkin kyllä on saisko, kauppaa. Saisikohan näitä niin kuin ostaa, niin kuin haluaisi täältä päin ostaa näitä?